Voi ei! Kasvini! Katosivat kaikki. Koputtiko joku? Joo, täällä ei varmaan saa leikkiä Tartsania. Leikitään sitten Tartsania. Mitä? Lopettakaa heti! Oi, lopeta! Upsis! Titta! Nyt ne taas menevät tuolla lailla. Voi, tämä tuo mieleeni isän. Minun kasvini. Voi. Luovuta. Niin. Kyllä minusta tuntuu, että joku koputti. Mitä? Mitä? Tämä on iso isäni pikku viisari. Se on luotettava ystäväni ja kertoo minulle milloin pitää syödä. Kelpaisiko jokin tavarani vaihdossa? Ei, Kelpaisiko monimutkainen järjestelmälukko? ei, Se on lahja isältäni. ei. Voit aloittaa näpäyttämällä. Voi noita lapsia. Tekeekö joku pilaa? Voi ei! Todella omaperäinen kappale. Tämä lauluhan pitää opetella.